Morjesta vaikka kyllä, jos on meikäläinen 47 tällä ja tänään me pelataan. Täällä me ei pelata Let's Play sinänsä. Mä oon vähän nuossa, että... Älkää välittäkö. Mietitään nopein täältä. Toi... Ei... PS-rekorder. No. Mä haluan nopein näyttää teille yhden tosi hauskan matsin itse asiassa. Mistä mä nautin itse tosi paljon, mä tykkäsin siitä ihan hirveesti. Anteeksi, mutta tässä. Eli, vähän kun tää kuvalautuminen tälle vähän paremmin. No niin, ihan sama. No niin, tässä tähän auki. Eli mä vedin yhtä tyyppiä Jagodaa vastaan matsin. Siellä on Snover, Pidgeot, Blastoise, Garchomp ja Charizard. Mitäs muuta? Odotetaan. Let's do this. Eli mä ite nautin tästä matchista ihan hirveästi. Tää on hemmetsin jännittävä. Mut joo, se on... Jagodaa aloittaa Charizardin Malta Gymillä. Ihan koska se on mun luottopokemon. Sitten mä kävin sitä Orange ja mä missasin se itse asiassa. Se käyttää Flare Blitz. Mä en tiedä mitä se oletti. Veikkaan, että se oletti, että mä olisin tyyli käyttänyt tai vaihtanut Pokemonia. Mutta sitten kun se huomasi, että mulla on Stone Edge, sit se vaihtui pois. Mutta mulla on, sillä ei ole mitään, mikä pystyy puolustautumaan tätä Stone Edgea vastaan, joten se heitti Blastoisensa kentälle. Ja tää Stone Edge sitten osuu. Se tekee vähän yli puolet, tai vähän itse asiassa alle puolet. About. Sitten se mega, se on mega evolvaa sen Blastoisen, Mega Blastoisen. Ilmeisesti se on sen mega. Ja sitten mä käytän Close Combatia ja mä toivoin, että tää olisi tappanut se, ja niin se tekeekin. Mutta vaan mun defenset laskee, ja se oli critical muuten. Ei se mun sinänsä haittaa, se oli itse asiassa aika hyvä riski ottaa. Mä tappoin sen Blastoisen siitä hyvästä. Ja sit sieltä tulee Garchomp. Siis silloin Earthquake, mutta joten mä vähän pelkäsin sitä. Mä vaihdoin Skeptilian, koska mä mietin, ei tullut mitään, mikä pystyy tätä mun Skeptilian tappamaan. Sit se käyttää Digin. Ja niin. Mä tiesin, että mä olisin ollut nopeampi, joten mä käytin vaan Grass Pledgein. Sit se vaihtoi. Sitten mä aloitin, että se ei olisi käyttänyt Ground-tyypin liikettä ollenkaan. Niin mä vaihdoin takas Jimmyin. Mutta... Mä täysin unohdin, että Garchomp pystyy oppimaan Aerial Acein. Ja mä olin silleen, well shit. Mutta mä silti selvisin sen. Sitten se oli yhtäkkiä vaan nopeampi kuin mun Infernape, joten se vähän kuin se siihen. Mä olisin muuten voinut varmaan tappaa kun vetää yli puolet tosta Close Combatilla. Mutta ihan sama. Sitten mä heitin mun Vileplumin ja mä toivoin, että mun Quick Claw olisi toiminut niin kuin se toimii nyt. Sitten mä käytän Sleep Powderin ja se osui. Sitten se mietti, no ei tässä varmaan muut olekaan, että pitää kai mun vaihtaa ulos, koska ei tullut mitään hyvää, mitä se pystyy käyttämään mua vastaan sinänsä muuta kuin Ice Fang. Mitä mä en usko, että tuolta löytyy. Sitten se vaihtaa pois. Ja mä olin, okei. Sitten tulee uudelleen Charizard kentälle. Mulla ei ollut muuta kuin vaan käyttää Giga Drainia Garchompia vastaan, mutta sit se, kun tulee Charizard, mä en tiedä mitä piti tehdä. Mutta mä vaihan pois. Sitten mä heitän mun... Umbreonin kentälle, mikä ei tee itse asiassa paljon mitään tässä matsissa. Mutta taas on yksi erikoinen kohta, mitä tää tekee. Eli mä otan ton Flamethrowerin ihan mukavasti. Ja mä saan lisää HP:tä Leftoversista. Mulla on Moonlightia, mutta ihan... Sitten mä mietin, no käytetään nyt Toxic. Koska mä haluan kuitenkin tämän Charizardin pois pelistä ennen kuin mun Pokemonit kuolee. Joten, niin. Mä mietin, jos mä saan stollattu nyt tossa Charizardin silleen, että se kuolee tuohon Poisoniin, niin se olisi loistavaa. Mä mietin, että no käytetään nyt Substitute, niin että kyllähän se on ihan hyvä vaihtoehto sinänsä. Ja mä saan kuitenkin HP:t vähän Leftoversista, paitsi mulla on vaan Moonlight, että on paljon helpompi ottaa pois pelistä. Se kun tää käyttää Flamethrowerin toi Charizard, mä toivoin, että se ei olisi rikkonut mun Substituteja, mutta... Unfortunately, se tuhoaa sen. Jep. Mä toivon vaan, että se ei olisi, mutta mä käyn kursseja tossa. Koska mä haluan vähän nämä takia speedi, siis defenseä. Umbronille ei oikeesti speediltä paljon mitään. Koska Umbron on vaan hyvä tankki.
joka pystyy kuitenkin ihan hyvää damagea parin kurssin jälkeen. Okei, se on puolilla, eli 2 toksikin damagea tappaisi sen. Ja kattokaa, kuin hyvin mä otan ton Flare Blitzin. Siis luulet sä, että sä tapat mun vittu Umbreonin tommosella? Enpä uskos. Mun Umbreon on jotain erityistä. Ja mä mietin, no paras vaihtoehto mikä mulla on, koska mä kuolin joka tapauksessa seuraavalla vuodella. Mulla ei ole mitään muuta tekemistä tällä kuin vaan käyttänyt Fate Attack. Koska mä toivoin vaan, että mä olisin voinut tappaa tämän. Mutta seuraavalla vuodella kuitenkin toi Toxic Damage tappaa ton, joten Flamethrowerilla sitten ottaa Defenderi pois pelistä. Mikä mä sinne saa haittaakaan. Koska nyt se Charizard on sit pois pelistä kanssa. Veikkaan, että se tahalleen teki ton, tai einpä usko, että se teki itse asiassa tahalleen. Sitten se tulee pitkeot. Mä heitän vaan Marionetten kentälle, eli mun Banetten. Sitten siellä oli Skyblade, ja se käyttää Fly. Mä oon silleen, oikeesti? Mä käytän Thunder Wavea, ja mä huomasin, että mä oon hitaampi, joten mä voin käyttää vaan Thunder Wavea uudelleen. Mä saan Speed statit nyt kannatettua. Okei, eli Thunder Wave nyt osuu. Se on melkein niinku 100% paralyysy chanssi, että... Se mä käytän Gunk Shottia, koska mä haluan tehdä jotain damagea. Mutta sit se käyttää Flyin. Mä oon silleen, no mitäs mä nyt vittu teen? Mut mä oon nopeampi, koska se on paralyysissä. Mä käytän vaan Thunder Wavea, mä en tuhla mun Gunk Shotteja. Sit se missaa Flyin, sit mä käytän Gunk Shottia uudelleen. Sit se yrittää tappaa mut tosta noin vaan Aerialacella. Ja se ei tapa mun Banetteen eikö se tappoi sen nimenomaan, anteeksi. No, mä heitän Mavisin kentälle ja tää ei tuu... Mä sanoin, että pitkin ei tuu arvosta surfia. Mulla on vieläkin Hydropon Waterfall Dive ja surfi tälle, että vittu. Mä en tiedä miksi mä en otan näitä pois. Miksi mä menen vaan nappaa Sharpedoa ja käydä sen apua. Sitten sieltä tulee Snover. Ja se tuo mukana Hailin. Mä käytän Waterfallin, toivon, että mä flinchaisin sen niin kuin mä itse asiassa teen nyt tässä vaiheessa. No. Sitten mä mietin, no mulla on parasta vaan käyttää uudelleen Waterfallia. Ei muuta se oikein muuta olekaan. Mä yritän flinchaa sen uudelleen. Mutta mä epäonnistuin. Se käyttää Woodhammerin, mutta Mavis ottaa sen ihan hyvin. Ja Snover kuolee siihen rekoiliin. Koska toi oli niin paljon damagea tehty niinku Mavikseenkin. Okei. Okay. Sitten sieltä tulee se viimeinen Garchomp. Ja nyt se herää itse asiassa ja käyttää Aerialacin. Ja se tappaa mun Nilotikin. Sitten Hail tekee jonkin verran vahinkoa. Sitten mä heitän vaan mun Vileplumin kentälle. Mä toivoin, että mä olisin päässyt Quick Lovea käyttämään. Ja mä toivon, että tää olisi osunut taas Leaf Powder, mut ei. Mutta nyt mä kuitenkin pääsen käyttämään mun Quick Lovea ja mä saan sen nukkumaan. Mutta tässä tapahtuu yksi toistettu juttu. Eli Sleep Powder osuu, se nukahtaa nytten. Ja. Sitten se nukahtaa, mutta... Ja se nukkuu vielä. Mut sitten tää Garchomp mulkkuu ja herää sen päiväunilta. Ja tappaa mun Vileplumin Aerialacella. Ja mä oon enää mun melkein kuolleella Skeptilellä jäljellä. Se mä oon silleen, oh fuck. Ja no mulla ei ole muuta kuin vaan käyttää Leaf Stormia. Toivon, että mä tappaisin sen. Mutta unfortunately ei se tuu tappamaan sitä. Se mä oon silleen, ei vittu. Sitten sieltä tulee Aerialacella. Mä oon varma, että mä pystyn ottamaan tän. Niin kuin mä tein äsken. Sitten mä käytän Frenzy Plantin. Ja mä toivon, että olisi tappanut sen. Niin kuin se itse asiassa tekeekin tässä. Eli Garchomp ulos pelistä. Ja mä voitin siinä matsissa. Tää oli oikeesti tosi läheinen matsi. Kiitos matsista, Jagoda. Tää oli ihan vitsi hyvä matsi. Kiitos, että katsoitte tämän videon. Jos katsoitte ees koko matsi loppuun. Mut nähdään ensi kerralla. Moikka.